Ota itsellesi mukava asento. Voit kokeilla, mikä asento tuntuu mukavimmalta. Voit kesken rentoutumisenkin vaihtaa asentoa ja liikuttaa jotain kehon osaa, jos se tuntuu tarpeelliselta. Jos yskittää, yskäise vapaasti. Voit nyt sulkea silmäsi. Kuulet minun ääneni riittävästi koko rentoutumisen ajan, vaikka mielikuvissasi keskittyisitkin ihan johonkin muuhun. Ympäristön äänet vähitellen menettävät merkityksensä ja menevät ikään kuin taustalle, vaikka kuulisitkin niitä. Nyt voit aluksi keskittyä hetken siihen, mitä juuri nyt havaitset, mitä juuri tällä hetkellä kuulet, millaisia tuntemuksia sinulla on kehossasi juuri nyt. Tunnetko vaikkapa kireyttä jossakin kohtaa? Ei tarvitse yrittää mitään, antaa tuntua siltä kuin tuntuu. Samalla kun kehosi muuttuu rentoutumisen merkkinä painavaksi, veltoksi ja lämpimäksi, ajatuksesi ja mielikuvasi liikkuvat kevyesti ja helposti minne tahansa, mihin ne haluat mielikuvissasi mennä. Voit vaikkapa kävellä pitkin kaunista, autiota hiekkarantaa. Olet paljain jaloin ja tunnet tiiviin valkoisen hiekan jalkojesi alla, kävellessäsi pitkin vesirajaa. Kuulet tyrskyjen äänen aaltojen noustessa ja laskiessa. Ääni on hypnoottinen ja rentouttaa sinua yhä enemmän. Vesi on väriltään kauniin turkoosin sininen ja kaukana ulapalla sitä täplittävät vaahtopäiset aallot. Taivaan rannassa näet pienen purjeveneen lipuvan tasaisesti. Rantaan lyövien aaltojen ääni tuudittaa sinut yhä syvemmälle rentoutuneeseen tilaan. Joka hengityksellä vedät sisääsi ilman raikasta, suolaista tuoksua. Ihosi hehkuu auringon lämmöstä. Tunnet lempeän tuulen henkäyksen poskillasi ja tuivertamassa hiuksiasi. Koko maisemaa katsoessasi sinulla on hyvin tyyni ja hyvä olo. Kuvittele nyt, että tunnet suoraan yläpuoleltasi tulevan auringon valon ja lämmön. Tunnet auringon paisteen koko kehossasi. Tunnet, miten se alkaa rentouttaa ja tyynnyttää koko kehoasi. Keskity nyt hetkeksi tähän auringon valoon ja siirrä se oikeaan käteesi. Kohdista se oikeaan käteesi. Tunne,
miten auringon lämpö ja valo lävistävät oikean kätesi sormenpäät. Tunnet oikean kätesi rentoutuvan ja siljävän. Ja hetken kuluttua valo alkaa siirtyä oikeasta kädestäsi käsivarteen ja sitten olkavarteen ja sitten olkapäähän. Tunne, miten auringon valo lämmittää ja rentouttaa koko oikean käsivartesi. Tunnet, miten se täyttää ja rentouttaa jokaisen lihaksen, jänteen ja hermon oikeassa käsivarressasi. Oikea käsivartesi sormenpäistä olkapäähän on aivan rento. Ja huomaat hellittäväsi yhä enemmän. Sinulla on yhä rauhallisempi olo. Siirrä nyt auringosta tuleva valo vasempaan käteesi. Kuvittele, miten se tunkeutuu vasempaan käteesi ja rauhoittaa sen. Ja hetken kuluttua alat tuntea, miten se siirtyy vasemmasta kädestäsi ylös käsivarteen ja rentouttaa käsivarren. Ja siirtyy sitten ylös olkavarteen. Aina olkapäähän asti. Päästät kaikki vasemman kätesi lihakset, jänteet ja hermot rennoiksi. Ja tunnet, miten valo lävistää ja rentouttaa koko vasemman kätesi. Anna itsesi vaipua syvemmälle, yhä syvemmälle hiljaisuuteen ja rauhaan. Ja sinulla on hyvin turvallinen, rauhallinen ja rentoutunut olo. Tartu sitten auringonvaloon kevyesti ja siirrä se oikeaan jalkaasi. Anna sen siirtyä varpaista pitkin oikeaa säärtäsi aina lonkkaniveleen asti. Tunnet lämmön, kun auringonvalo siirtyy pitkin oikeaa jalkaasi, oikeasta jalkaterästä oikeaan pohkeeseen ja sitten oikeaan polveen ja sitten oikeaan reiteen ja lopulta oikeaan lonkkaniveleen. Tunne, miten auringonvalo läpäisee ja rentouttaa oikean jalkasi ja lonkkasi kaikki lihakset, jänteet ja hermot. Koko jalkasi on aivan rento. Ja hetken kuluttua tunnet, miten auringonvalo siirtyy vasempaan jalkaasi. Anna sen taaskin siirtyä vasemmasta jalkaterästä, vasemman säären kautta ylös lonkkaan.
Tunnet, miten se rauhoittaa ja rentouttaa vasemman nilkkasi. Sitten pohkeen. Sitten polven. Ja rentouttaa sitten kaikki reiden lihakset. Ja siirtyy lopulta ylös lonkkaan. Tunnet auringonvalon lävistävän jokaisen lihaksen, jänteen ja hermon koko vasemmassa jalassasi. Ja hetken kuluttua huomaat, että koko vasen jalkasi on täysin rento. Siirrä auringonvalo nyt vatsan alueelle. Tunne, miten se lämmittää ja hellii kaikkia vatsan alueella olevia elimiä. Tunne, miten päivän paineet ja jännitykset virtaavat sinusta pois, kun vatsasi alue rentoutuu kokonaan. Vatsasi ja palleasi ovat nyt aivan rentoina. Tartu nyt auringonvaloon ja siirrä se rintakehääsi. Anna sen rauhoittaa ja lämmittää rintakehän aluetta. Tunne, miten se virtaa rintakehääsi. Sinulla on rentoutunut olo ja rauhallinen ja miellyttävä olo koko rintakehän alueella. Koko rintakehäsi on hyvin rento ja hengittäminen on helppoa. Nyt tuot auringonvalon päälaellesi. Kuvittele, miten se lämmittää ja rauhoittaa päälakesi. Ja sitten silmiesi alueen. Ja sitten leukasi. Ja hetken kuluttua tunnet, miten auringonvalon lämpö ja raukaiseva tunne leviää alas niskaasi ja rentouttaa ja höllentää kaikki kireät lihakset niskastasi. Ja hetken kuluttua tunnet niskasi käyvän aivan rennoksi. Pääsi ja niskasi käyvät aivan rennoiksi. Siirrä nyt auringonvalo alas pitkin selkärankaasi, häntäluuhun asti. Päästä se virtaamaan pitkin selkärankaasi alas häntäluuhun asti. Ja kuvittele sitten, miten valo siirtyy selkärangasta kehosi jokaiseen hermoon. Tunne, miten auringonvalo virtaa kehosi jokaiseen hermoon ja parantaa ja rentouttaa kaikki hermot.
Ja samalla kun hermosi rentoutuvat, vaivut hyvin syvään, rauhalliseen tilaan. Päästä itsesi uppoamaan syvemmälle, yhä syvemmälle hiljaisuuteen ja rauhaan. Ja samalla käyt yhä rennommaksi. Hetken kuluttua tunnet, miten kaikki kehosi solut rentoutuvat ja rauhoittuvat. Jokainen kehosi solu on nyt hyvin rento. Ja sinulla on hyvin rentoutunut olo. Mielesi valtaa syvä rauha. Pidä vielä silmät kiinni, mutta hetken kuluttua on aika vähitellen palata mielikuvamatkalta tähän konkreettiseen aikaan ja paikkaan, missä nyt olemme. Kun omassa tahdissasi palaat tänne kaikkien ajatusten kanssa, tunteiden kanssa, ehyenä omana itsenäsi, tunnet olosi levänneeksi, virkeäksi, kevyeksi, jänteväksi ja normaalilämpöiseksi. Voit aistia sekä liikutella itseäsi täysin vapaasti. Hetkisen kuluttua voit alkaa palata valvetilaan. Laske nyt numerot 1–5. Kun pääsen 5 asti, voit avata silmät ja sinulla on valpas, virkeä ja levännyt olo. 1. Alat vähitellen palata valvetilaan. 2. Olet yhä enemmän hereillä. 3. Olet yhä virkeämpi, liikuttelet ehkä käsiäsi ja jalkojasi. 4. Olet melkein kokonaan hereillä. Ja 5. Avaat nyt silmäsi. Olet täysin hereillä tavanomaisessa valvetilassa ja olet virkeä ja levännyt.